on ihana arkiblogi ja tässä nähdään tavallisen suomalaisperheen tavallista arkea ja miten ihanaa se voi olla. Biojäte. Autan sua. Ihanalla Tinja-tytöllä, joka on siis voimistelumestari. Tinja, sähän sanoit, että sä aiot nyt keskittyä niihin kisoihin. Ei, Tinja, tuuksä? Mun pitää mennä lenkille. Ja uudestaan, ja uudestaan, ja uudestaan. Kaikki hyvin. Mä pidän susta huolta. Et mä oon rakastunut. Sun äiti, se on tosi vahva persoona. Mitä näyttää? Sä oot kaunis. Se oli Tinja! En mä tiedä. 無垢な少女が秘めた悪意はやがて狂気に姿を変える。